Hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat, ystävät ja viholliset. Minä olen Godbury, sinä et niin hyvässä kuin pahassa. Tänään me pelataan peliä nimeltä City Skylines, mikä julkaistiin just tänään. Mä siis pelaan tätä 10. päivä maaliskuuta tiistaina. En tiedä, että milloin tuutte näkemään tämän videon, mutta nyt kun mä avaan tämän, niin tää on ihan upo uusi. Mä en oo pelannut tätä itse ollenkaan, mutta mä tiedän suurin piirtein, mitä tätä pelataan, koska mä oon kattonut Marbosirin Let's Play-sarja tästä. On muuten mahtava tyyppi. Suosittelen lämpimästi tsekkaa hänen kanavan. Mä yritän muistaa linkata sen kanavan tuonne descriptioniin, että käykää katsomassa sieltä. But anyways, klikataan täältä nyt New Game. Tän idea siis on olla tämmönen niinku kaupunginrakennussimulaattori, että jos joku on joskus pelannut esim. SimCityä, niin vähän samantyyppinen. Tässä valitaan nyt mappi. Täällä on Green Plains, River Run, Blackwoods, Islands, Shady Strands, Two Rivers, Sandy Beach, Diamond Coast, Lagoon Shore. Ja tässä näkyy niinku alla luonnon resurssit, öljy, malmi, farming resources, niinku et miten niinku hedelmällistä se maaperä on ja paljon täällä on niinku puuta. Täällä näkyy vesi, outside connections, niinku et miten se kaupungin alue niinku on yhteydessä kaikkiin ulkopuolella oleviin juttuihin. Täällä on highway connections, train connections, ship connections ja plane connections. Ja ne näkyy aika pitkä, lähes kaikissa on kaikki. Tai ainakin useissa näkyy kaikki. Tässä ei ilmeisesti ole ship connectioni. Mites? Okei, täällä on niinku lähes kaikissa on kaikki, mutta täällä on tää yksi tossa noin, Two Rivers, niin siellä ei oo kaikkia. Kumminkin, ja nyt otetaan vaikka tästä Green Plains ja kaupungin nimeksi nyt vaikka Pepsistan, koska olemme erittäin luovia tyyppejä. Left hand traffic. What? Niin, et sit se, jos se on tälleen sinisenä, niin sit ne ajaa silleen samalla tavalla kuin Brittilässä, okei. Okay. Juu, ei sitä, kiitos. Start. No niin, täällä meillä on tutorial. Let's start by building some roads and zoning areas next to them. Buildings will spawn on the zoned areas and you will unlock new city services and buildings as your city grows. Eli pointti tosiaan on siis se, että me niinku hallinnoidaan nyt tätä kaupunkia ja yritetään saada siitä semmonen hyvin menestyvä paikka. Täällä on teitä, mitä pystyy rakentamaan. Ja siis yksi asia, mistä mä tykkään tässä pelissä, jos vertaa niinku johonkin just SimCityin ja tämmöseen, niin tässä niinku ei ole kaikki asiat saman tien auki, vaan täytyy aloittaa tämmöisillä yksinkertaisilla jutuilla. Ja sit pikkuhiljaa kun oppii pelaamaan paremmin, niin sit samalla saa auki uusia asioita. Ja juu, okei, okay, kiitos, kiitos. Pirusti on kaikkea tutorial-touhu tässä. Ja niin tässä meillä on moottoritie, mikä siis yhdistää meidän kaupungin ympäristöön. Ja nyt meidän pitäisi ottaa täältä. Tehdään tästä vähän tietä meille. Oho. Noin. Ja näin. Ja näin. Meillä on vähän tietä, sitten ruvetaan miettimään sitä, että miten me halutaan vettä ehdottomasti tänne meidän kaupunkiin. Joten, ja niinku meidän asuinalueella pitää olla vettä, että ne niinku toimii. Joten fiksua olisi vissiin rakentaa vähän tänne päin, niin että sit vesiputkien ei tarvi olla hirveän pitkiä. Joten, jos me tehdään vaikka, no tätä voisi siis asiassa tehdä pikkusen pidemmäksi tätä nimenomaista pätkää. Mut sitten tämä näin. Niin sitä vedetään vähän tänne päin. Noin.
Ja sitten vois tehdä näin. Tuohon noin. Ja sitten ei tohon, vaan ei tohonkaan, vaan näin se menee täydellisesti. Sitten meillä on tässä näin niinku tämä ruudukko tässä, mitä näkyy, niin on niinku semmoista alueet, mihin voi zoonata. Ja nyt tää tutorial näkyy ja näyttääkin, että start building your city. Zone areas next to roads. Buildings will start spawning in a few moments. Juu. Ja nää on siis tämmösiä, miksi niitä kutsutaan Suomessa? Kaavoitettuja alueita. Täällä on Loden City Residential, Loden City Commercial ja Industrial Zone. Ja me halutaan nyt ihan aluksi Residentialia. Zonataan kaikki tämä. Naps. Ja sitten me nopeutetaan tätä vähän se. Katsotaan, että miten sieltä alkaa sitten tulemaan ihmisiä. Advisor. Joo, mutta nyt tosiaan tuolla on ihmisiä. On muuttanut tänne ja meillä on... Itse asiassa meidän population ei kyllä ole yhtään kasvanut kupsista. Pidetään sitä vielä vähän pidemmällä. Joo, okei, okay, never mind. Sinne ei ole muuttamassa ihmisiä ja se johtuu osittain siitä, että ei ole vettä ja osittain siitä, että niillä ei ole sähköä. Että joo. Me voitais itse asiassa vetää tätä tietä vähän pidemmälle. Noin. Ja sitten... Hetkinen. Infoviews. Me halutaan katsoa, että mitäs kaikkea täällä on. Garbage, education, health, levels, wind, traffic, pollution. Niin miten... Mihin tuuli puhaltaa? Mihin suuntaan tuuli puhaltaa? Jos mä rakennan jonkun savuttavan tehtaan johonkin, niin mihin se puhaltaa ne pakokaasut? Ei se näkö ja näytä, se vaan näyttää, että miten voimakasta se on. Ei sitten. Näkyykö täällä missään sitä, että missä on mitäkin tämmösiä natural resources? Sitä ei pysty avaamaan jostain syystä. No, ei se mitään. Okei, eli me tarvitaan siis virtaa. Power line, wind turbine, advanced wind turbine, coal power plant. Coal power plant saastuttaa, mutta samaan aikaan se on niinku suhteessa aika halpa. Niin se pystyy tuottamaan 40 megawattia, kun wind turbine pystyy tuottamaan 8 megawattia. Se on niinku 6 tonnia ja 19 tonnia. Niin se on niinku... Se on parempi niinku silleen. Sillä saa halvemmalla enemmän virtaa. Mutta... Mutta se tosiaan saastuttaa. Eli jos me semmonen halutaan, niin meidän on hyvä viedä se kauas kaikesta. Me ei ole hyvä viedä se kauas kaikesta tämmöisestä asuinalueesta. Eli vaikkapa tänne. Tähän laitetaan coal power plant. Ja sit me halutaan tämmöstä niinku sähköjohtoa, mikä sit yhdistää sen. Yhdistää sen tänne asuinalueelle. Näin ikään. Nyt meillä on virtaa. Sitten vesi.
water pumping station. Nyt meidän täytyisi tosiaan vilkaista, että tossa meillä on niinku joki. Mut mistä me voidaan varmistaa, että mihin suuntaan se virtaa? Tälleenhän sen näkeekin. Joo, eli vesi virtaa tänne päin, eli me halutaan pumping station tänne vähän yläjuoksuun. Ja sitten me halutaan drain pipe alajuoksuun. Ja syynä itsestään selvänä on tietysti se, että jos se olisi toisinpäin, niin sitten se likavesi menisi sinne jokeen ja sitten se vesipumppu imaisi sen likaveden ylös ja veisi sen niin kuin juomavedeksi ja käyttövedeksi asukkaille. Ja sitä me ei haluta. Mutta semmoinen aika kiva juttu tässä on, että putkia ei tarvitse laittaa erikseen. Eli niin kuin, jos mä vaan laitan yhden setin putkea, mikä menee tonne alueelle ja näin, niin se niinku se riittää ns. Mut space already occupied. Tää nyt ei tahdo ihan toimia. Okei. Sen piti mennä näin päin. Eli sen putken pitää kuitenkin olla yhdistettynä niinku molemmista päistä. Et niin kauan kuin niin on asia, niin sit kaikki on ihan hyvin. Reach a milestone. Click on the milestone button. Little Hamlet. Meidän pitää saada population 500. Okei. Joo, ja nyt noi kuplat tosiaan lähti pois, mitkä näytti, että ei ole virtaa eikä vettä. I love the smell of burning fossil fuel in the morning. Hashtag dino power. Oho. Fresh water will finally be running in the city. Welcome modern commodities. Hyvä, hyvä. On se kiva juttu, että ihmiset on onnellisia. Mutta population näkyy edelleen olevan 0. Jännä juttu. Me tarvitaan nyt vähän commercialia. Että tänne voi tulla kauppoja, mistä ihmiset sit saa ostettua asioita. Ja näin paljon ei tarvita asuinaluetta. Tämäkin voi olla commercial zone. Nyt mä kyllä laitoin vähän liikaa tätäkin. Have you noticed you can now zone industrial zone? Yes, I have indeed. Thank you. Ja musta tuntuu, että se menee tänne. Silleen, että siitä ei tuu liikaa. Että siitä ei tuu liikaa tätä näin saastetta tänne asuinalueelle. Mut kumminkin silleen, että ihmiset pystyy menemään töihin, mitä ne ei kyllä nyt pysty tekemään, koska tässä ei oo mitään, mistä ihmiset menis tieltä toiselle. Noin. Nyt ihmiset pystyy liikkumaankin paikasta toiseen. Huomattavasti kätevämpää. Nopeutetaan vähän se. Katsotaan, jos asiat... Ai niin, joo, hupsista. Vesi. Vesi, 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 vesi. Putkea. Naps. Ja tarviiko sitä teollisuusaloikin vettä? Taitaapä tarvita. Laitetaan saman tien. Vilkastaa, jos täältä lähtisi jotain kehittymään.
No demand for industry or offices. Ei oo mitään. Mut nyt meidän population alkaa kasvamaan. Se on hyvä juttu. Pikku hiljaa. Global happiness on huono. Minkä takia? Häh? Onks nyt ongelmana muka se, ettei oo vettä? Nyt mitäs kummaa oikein tapahtuu? Vesipumppu ei saa virtaa. Joo, se pääsi unohtumaan. Mut joo. Tää varmaan toimii, jos mä vaan vedän tästä tänne. Johdon. Kai. Ja sit mä voin vetää täältä tänne. Eiks juu? Kyllä, ongelma ratkaistu. Nyt ihmisillä alkaa taas vesi kiertämään. Jes, hyvä hyvä. Sitten taas nopeutetaan vähän. Katsotaan miten asiat lähtee etenee. Saanko täältä jotenkin otettua kaikki työkalut pois? Niinku silleen, että mä voisin ihan vaan niinku katella hiiren kanssa ympärille. No Rhodes on ihan hyvä tapa saada niinku kohtalaisen neutraali näkymä. Mutta silti mua kyllä häiritsee toi sininen pallura tossa. Jaa. Free camera mode. Bulldozer. Mitä toi rasti tekee? Aa, no niin! Näinhän tämä. Not enough workers. Niin nyt meillä on taas paljon lisää kysyntää tolle asuntoalueelle. Joten sitä meidän on siis tehtävä. Tosiaan, jos me halutaan se asukasluku ylös, niin... meidän tarvii silloin tehdä vähän asuinaluetta niille ihmisille. Nyt, missä olikaan bulldozer? Tuossa. Naps. Oliko se tämä näin? Ei. Se oli nyt taas liikaa. Perkele. Jos me jätän sen tähän. Noin, nyt se menee kunnolla. Hyvä, hyvä. Sitten tehdään näin. Ja kokeilu... Ei nyt. Jäi liian lyhyeksi. Näin. Tästä tulee vitun mielenkiintoisen näköistä. Okei. Naps! Ei jumalauta. Tää ei oo mikään tehokkain mahdollinen. Siis jos tänne muuttaa joku, niinku tähän näin viereen, niin sit sen pitää mennä niinku tämmöstä ympyrää näin paljon, et se pääsis niinku töihin. Musta tuntuu, että saattais olla ihan fiksua tehdä jotenkin näin. Jep. Nyt meillä on tässä niinku keino ihmisille päästä tuolta pois. Ja sit tarvii tietysti vettä taas. Näin. Ja. Näin. Ja sitten
Me tarvitaan zoning tool. Residential. Noin. Mutta siis halutaanko me tähän näin jotain commercialia? Ehkä jätetään se nyt toistaiseksi kokonaan zoonaamatta. Ja pistetään päälle ja katsotaan miten käy. Ja sieltähän sinne alkoi tulemaan lisää taloja. Meidän population taitaa nousta 500 aika äkkiä. Vai nouseeko? Noni, Little Hamlet.